Bodyweight Training with Martina, mun valmennuksien ehdoton suosikki, mun valmennuksien äiti. Tällä valmennuksella me ollaan saatu ihan super kovia tuloksia aikaan. Kunto nousee, kilot lähtee ja energiatasot nousee ihan tappiin. Tässä valmennuksessa ei todellakaan nähdä nälkää ja siitä huolimatta me saadaan uskomattomia tuloksia aikaan. Ruokavalio perustuu puhtaisiin raaka-aineisiin ja treenit me tehdään täysin oman kehon painolla, mitkä sä voit suorittaa ihan mistä vaan ja koska vaan.